Jos sä tosta suoraan se... What the fuck? Vittu, no olis pesukoneessa vähän epäinen. Yksi jäi pellolle. Hyvä. Toimiiko? Näkyykö se? Ei, on toinen vaan. Kyllä, pitää. Ammusta ikkunasta, mä olisin pellon. Onko se näissä oikeanpuolimmaisissa vai tuossa kauempana? Tuolla. Oma lehti, keltainen. Siinä on yksi takana, yksi takana! Se on vielä! Peltoja! Peltoja, me lomat etenee pello. Hah? Vittu näet lippaat, saatana. Tuolla keltainen. Missä mennäs nyt oot perässä? Se on tossa kopissa vähän. Se on Vallo. Ei Vallo on se. Mitä ittaa? On se Vallo. Kirjassa on vihollinen. Ei tossa tosta, kato tosta. Meitä voi tulla perseeseen tällä paita vai? Onks tuolla ketään enää? No jos ne on juossut tuolta. Pitäisikö mennä kattoo selkää yksi? No mietin. Vittu näitä lippaita oikeesti. Tippu taas. Rescue the Mac. Täällä metäs on! Varo, älä. Sit näkyy. Häh? Älä piikkaa siitä, siellä on kattelee. Meitä etänä. Onks saunas oma? Saunaama. Tulee meitä perseeseen, katsotaan vaan sieltä. Asuuko? Mitä vittua? Ampuuko se mut just? Ihan niinku ois napsastanut joku. No, kai mä kuolin. Mitä helvettiä? Hei. Cornelius. Mitä? Joo, kyllä. Ennenkin pelon MV2. Hei, Vallo. Mennäs me tonne. Tää on mun koti, meidän tähän. Yläydänkö vitun Yes. nopeasti kerkistä näkee juoda? Mä oon ihan vitun nopea. Sitten kerkit ampuu ne kaikki. Onko se nyt sieltä isompi muistikortti? Mulla on 2. Kova äijä. Molemmat isompi. Kova äijä. Nyt on. Hei, juostaan saman tien sinne, mikä se on se nyppylä siellä kaukana. Sä kerkit juokset, sä oot nopea. No kyllä säkin kerket, sä oot harmi. Kyllä mä perästyn, mut... Kyllä mä perästyn. Mä uin nopeammin kuin juoksen. Ilari! Haastan sinut. Mä oon vaan kiikari. Aha, nyt kuulostaa pahalta. Kuumottaa. Ilari vähän vauhtia. Sydän hakkaa jo nyt. Tossa on kyllä kunnon riisukka tehty.
Nätti toi antaa semmoinen kello. Tälläkin pelon toisesta. Nyt se leipä taas toiseen juomiseen nyt siellä yli. Se ei tykkää kylmästä. Mulla se teki. Yksi. Yksi. Tuossa suuri yksi. Se oli viimeinen. Onks vielä? Mikä? Varkainen puhuttaa. Jep, tulee jo. Pitäis mennä. Juoksi. Mene. Osuma. Se sisään taas. Joo. Mikä tää? Rampo. Ei kärritä. Takas, ei kärritä. Sieltä tulee, varo, sieltä tulee. Mistä koin? No niin onkin. Ne on lähellä. Niin jo. Pelolta tulee. Mennä liikku. Sinne. Sisään. Sauna yrittää vihollista! Pallo. Suojaa tonne. Suojaa välikköön. Ammu sarja. Kiekkä. Ai varo! Ammu tuolla puolella. Siellä kolme ei. Niitä on vielä kolme. Eikö sun mukaan osunut? No voima tippuu, se oli aika tasainen. Joo, vittu tulitte kyllä hyvin tuohon. Pakko sanoa. Mitä? Mihin sä heitit? Mihin sä heitit? Suoraan se. Pitäisi olla siinä. Joo, näin. Siinä oli 2 metriä. Melkein tippuu tuohon. Joo, mä heitin sen ihan pas, mä heitin sen oven karmiin, sit se räjähti siihen. Sen takia nää impakti tuohon perseestä. Niin. Is this recording? Jep. Blöt. Tulee mitään muuta. Mun mielestä voidaan jatkaa. Ja Jaakki oli punaisia on yhteinen. Sarja päällä. Joo. Aha. Kato minkä löysi. Kato! Pallon on meitä vastas. Tuolla liikkuu punaisia. Oho, siellä on... Tänään ne voit ampua. Meidän ei kannata edes. Ei, ne on meitä vastas. Tästä ryömiä ehkä. Ei. Ei olisiko Ne. Huomas hyvin sen. Hommas.
Tossa se missä me oltiin eka rundi. Tossa suoraan, tossa. Viikataan samaan aikaan, tuu tänne päin. Nyt leipoo muuten ase. Mulla leipoo ase. Mikä? Oot sä yksin siinä? Kehen siinä osu äsken? Kehenkään ei oo osunut. Vittu läpsähys kuuluu tonne ja tästä toinenkin jätkä kuuli. Ei oo osunut. Täällä. Ei oo osunut. Vittu hatkan. Ei oo osunut. Älä suutu. Kuuluu tonne asti ja tästä toinenkin kaveri kuulee sen. Se ei vittu kuulunut mistään puusta. Ei voi menkään. Välillä nää on näitä. Joo. Joo. Niin meidän ei Onko? kakkoskerroksella. Voi paska. Joo. Osuma! Ei perhana kun kirpas. Ihan oikein. Oispa sattunut enemmän. Mä muistin yhtä tälleen naamaa. Tuli semmoinen meni piiloon ja sitten se tuli sieltä silleen prrrr. Mitä meidän invalidi?